No niin, nyt on siellä Miilolle tirkkuja. Siinä on sitä herkkujen herkkua. Siellä odottaa kattilaan pääsyä porisemaan. Meillä on täällä jo makaryllit kovasti tuloillaan. Sinne kuuluu plump. Ei se, no niin. No ehkä olisi täytynyt se reikä laittaa tuonne. Kyllä se sieltä sitten tulee, kun sinne pitää vähän, kun jos sulla on lusikka, niin sä voit silleen lusikan reunalla vähän niinku tosta noin, tai siis tuolta reunalta niinku vähän vetää, tuolla, vaikka tuolla kauhalla. Niin sitten sieltä tulee kaikki. Ja tää pitää muistaa, vedellä huljautellaan, että tulee kaikki. Tulee kaikki. Ja nää ei oo mitään, nää ei oo mitään sikojen ruokaa. Nää maksaa melkein 3 euroa purkki. En mä tiennytkään, että joku niitä ostaa, kun mä tiedän sen, että noi kirkot sun muut jakaa niitä ilmatteeksi. Mutta siis ihan oikeesti. Nää on hyviä. Ja kun ne pitää oikeesti lämmittää. Itse asiassa mä oon syönyt useinkin noita suoraan purkista. Ei niitä kokonaan pysty syömään niinku silleen kauaa, mutta kyllä aina on niinku pari ottanut joskus. Ja sit juuri nimenomaan ne kuuluu tehdä makaryllillä. Ihan niinku retkellä. Ihan niinku retkellä. Se pitää muistaa myös, että tää on niinku semmonen, tää on se vanhan ajan retkeilymuona. Kun ei ollut vielä niitä kaiken maailman älyttömiä jauhoja kuin nykyretkeilijöillä on, kun on niin kaupunkilaistuneita. Ennen oli tällaista ja tää on ihan hyvin kelvannut ihan kaikille. No sellaiset, jotka jostakin tietää, niin kyllä edelleenkin syövät näitä. Jää kyllä jauhot kauppaa. Siis, kyllähän se eli kissan ruoalta näyttää, mutta mitä sillä väliä? Miltä se näyttää? Jos se on hyvä, niin se on hyvä. Ja äitillä on tällainen induktio. No näissä on paskat nämä päälliset, tää lasi tai tää mikä onkaan, niin sitten ei pääse mihinkään, niitä on ihan kaikilla tällaisia jälkiä, ei niitä, ei ne mitään sotkua oo, ne vaan on. Vai ihme pintaa, että se jotenkin ajan kuluessa tollaiseksi muuttuu. Joo. Katsokaa sitä. Katsokaa itse. Mistä sulle saatais? On. On. Ja juu, kyllä tää lihapulla on niinku semmoista niinku löysää jauhosta. Mut ei siinä nyt on väliä, että mitä se niinku on, kun se on. Tää on perinteinen juttu, tää on tämmönen. Tää on hirveän kalliita, nää ei oikeesti oo mitään halpoja, ei oo mitään köyhällistä ruokaa. Mennään kyllä porvaristolinjalle. Ei oo nälkäläisten ruokaa. Eikö mä keksinyt sen sanan? Makarylli. Makarylli sai kannen. No niin, nyt päästään tähän sekoitussysteemiin. Jokerit! Huu, tänään on peli. Kuka pääsee pelaamaan tänään? Hei, pääseekö muuten pääseekö Antti? En tiedä, meillä on rekin ainakin. Joo. On meillä Lempäälästä se kiukko. Sitten mä ostin kaupasta myöskin appelsiineja. Pääsee appelsiinikonesysteemi taas hommiin. Mut mä haluun sellaisen, mitä siellä City Marketeissa on. Semmosen automaatin. Näet vaan laittaa sinne ylös, silleen se lataa sitä kuin joku mikäkin konekivääri. Siis, joo. Mut mä katsoin, niin se maksaa 800 sanalle laite.
Ei se hirveän kallis ole sinänsä. Siellä sitä nyt on tulossa. Hei hei, jatketaan sitten kun on ruokalautasella. No niin, meni äsken videousti pilalle, kun toi open kamera jotenkin tilttailee, mutta nyt on oma kamera ja tässä se nyt on lautasella. Eli niin, tässä on nyt sit sitä jalostajaa laitettu lautaselle ja maistetaan sit vaan. Siitä vaan ääntä kohti. On. Ja niin kuin mä tuolla aikaisemmalla videolla sanoin, että ollaanko me nyt löydetty sit semmonen ruoka, mikä ei ole vuosien aikana vaihtanut ollenkaan makuaan ja koostumustaan. Ollaanko löydetty, äiti? Joo. Mä oon kyllä ihan sitä itteensä. On muuten hyvä. Ai. Ei ole mitään mausteita laitettu. Tää on semmoista pippurista tää. Pippurista, pippurillista. No mausteista, vähän mausteista niinku tää on tää kastike. Siinä joku pippuri kyllä on, niinku musta pippuri ja semmoista. Mä en oo laittanut ketsuppia siihen ja kokonaisia näitä punajuuria on tulossa tohon päälle kanssa. Mutta nyt mä nautin tästä vaan ihan tällaisena näin. Niiloa tosiaan voi kiittää, että toi muistoihin tämän sapuskan. Me kun käytiin leireilemässä, mä olin lapsi. Me käytiin, mikä se oli, Luukki? Luukki Helsingissä semmonen, onko se Helsingissä? Ei, mutta kuulunut helsinkiläisille ulkomaan. Niin, eli tämmönen joku telttapaikka oli joskus, niin kuin, no minun aikana 80-luvulla, niin meillä oli semmonen sininen retkikeiti, minkä mä muistan, ja sen päällä sit oli jotain, siinä oli peltisiä tai rautaisia kattiloita ja semmonen pikkunen. Ja siinä sitten tehtiin myös tätä. On. Ai että. Ja eikä tosiaan ole nälkäläisten ruokaa, koska tää maksaa melkein 3 euroa purkki. Ihan käsittämätöntä. Miten se voi olla niin kallis? Ja sitä jaetaan sitten ilmatteeksi noissa kirkoissa ja ruoka-avuissa, mitä noita kaikki on tommosia. Niin tätä yleensä on niissä tarjolla. Niin miten voi olla? Että jos tän retailihinta on melkein 3 euroa, niin sitten ne jakaa niitä kuitenkin ilmatteeksi. Mutta on. Eihän sen tarvi näyttää miltään. Se näytti tuolla padassa, niin siellähän se näytti niinku kissanruoalta, mutta on hyvä. Voidaan siellä täyttää kattilu. Niin. Voidaan tässä käydä katsomassa sitä. Vähän harmittaa toi video joo, kun open camera jotenkin tilttas, mutta tämmöstä se on. Ai että, siellä on vähän vielä. Joo, siis nää on koostumukseltaan tämmösiä löysiä jauhosia nää lihapullat. Mut ei se, mitä sitten? Se tarvitsee joka päivä syödä, silloin tällöin. Joo. No joo, nyt minä jatkan tätä syömistä. Äiti veteli jo naamariin lautasellisen. Miettikää. Aika uskomatonta. Mutta joo. Täältä. Tähän. Sano jotain niille.